tuolla missä on tummia. Voi et kerro. Ja silloin nasahti. Näin kun se tuli tuolta. Niin on jo. Kai tääkin 60 varmaan. Nyt mä leikitän kanssa vähän aikaa. Leikitän kanssa vähän aikaa. Se mahtuu sitä sun haaviin. Vitu hyvän näköinen kun mä näin viehen ja sit tuli sivusta ja pam! Yhtään miettinyt. Mulla on haavia tulee. Onks se autoa? Mä en tiedä. Oi, vittu kun nätti. Onks nyt jo 70? Onks nyt jo 70? Come on, hyppää. Pistä vaikka jatkoa siihen varten. Käännä sitä. Just. Työdä ulos vaan. Nyt sisään kiittää. Ai. Kato kun menee vaan. Lähetäkö vittu? Samaan tien. Nyt ei siinä lähetä vittu. Pari hetkoa. Aika vahvaa. Ai kun se kasvaa. Nyt meni taas paremmin. Nyt sillä on voimaa. Oh. Ei. Käy se lähellä sikarikalaa. Käy se lähellä sikarikalaa. Ai kato tää äskenkin höylä. Joo. Ei se oo. Viikkillä kaikki. Paksu. Komia rasvoilla. Ja hyvinkin. Ai. Sama tyylinen. Kuuskasi takaisin kasvaa. Muljuta sitä vähän siihen. Hän se sitä lähtee. Menoalue on jo. Hienosti. Alkaa vähän väsytellä jo. Oi nätti oo. Nätti oo. Kolmosen kala. Hei, varo. Iso on toikin. Iso on toikin.
Jumalauta, kun ei pysy pystyssä. Siinä on se 60. Niin on. Joutuu melkein sikarit laittaa vai? Eikä oo nää pidänyt 7. Ei vittu väsynyt. No vittu, ne on muillakin. Mä en nyt saatan heti hallussa sikaria. Näin mä ensin tiedä, että 60 tulee varmaan. On kaikki muut hyvin saanut niitä. Älä sössi sitä sitten. Totta kai syössi. Nyt on niin helvetti. Pidä tosta se. En mä nyt tehdä pidettyä. Lautaa. Nyt vaikka olleen puhkia. Tosta pintaan. Ja vittu haluaa keulasta ottaa sitä. Ei kannata. Tää ei perästä. Se on tosi hyvin kiimeinä, mutta... Ei saa. Toi on 65 varmaan. Kuuliko sä? Lähellä 65. Jätä viehe suuhun, niin mä otan kuvan heti siitä. Joo. Kumminkin haluat, että siinä on se siinä. Juu. Pistää Jarnolle siitä kuvaa. Nyt ollaan hyvä.